Tämän ohjelman tarjosi sinulle Siva. Jos haluat tietää Kauniit ja rohkeat -sarjan edellisen jakson tapahtumat, soita numeroon 9700-5859. Puhelun hinta on 5,95 € minuutti plus paikallispuhelumaksu. Tällä viikolla kaikilla maustajilla ohjelmassa pikaruokaa ja hienosäätöä. 10 minuutissa pikaruokana syntyy pariloittua häränfilettä, maissimeloni salsaa ja salaattia. Ja sitten piperretään vähän kuhakevätkääryleitä, vokattuja vihanneksia ja wasabi-soosia. Hai! Vaakari Maisu! Tervetuloa mukaan. Lätkä on tosi cool. Katso ajankohtainen aamulypsy aina lauantaisin, niin tiedät missä mennään. Kisatapahtumat vaihtelevat. Tunnelma pysyy koko ajan korkealla. Kisakoneisto toimii. Sivalletut, Popsi uunilenkki, Saarioisten liha- ja broilerhyörykät sekä Paulikin juhlamokka. Uusi Mazda Demio. Tilaa mielikuvitukselle. Uskomaton imukyky. Lampi talouspyhe. Saarioista. Saarioisten leikkele makkarat. Jokainen ostoksilla säästetty minuutti on aikaa yhdessä. Valintatalo. Mm-hmm.
hyvän olon ruokavinkit nyt Valintatalossa. Hae omasi! Tässä 7 uutiset. Hyvää iltaa. Iltaa. Hallitus löysi sovun työehtosopimusten joustoista. AY-liike hermostui. Pääministeri Lipponen vastaa Sundqvist-välikysymykseen näillä hetkillä. Saksa on muuttamassa tukipolitiikkaansa. Koko Euroopan maatalous mullistuu. Ja kohusampanjasta maksettiin huimia hintoja Lontoon huutokaupassa. Hallitus pääsi tänään sopuun siitä, että työehtosopimusten joustot koskevat myös järjestäytymättömiä työnantajia. Asiaa koskeva lakiesitys annetaan eduskuntaan jo 2 viikon kuluttua SDP:n ja AY-liikkeen vastustuksesta huolimatta. Erityisesti SAK suuttui tästä kokoomuksen ajamasta päätöksestä. Se vetoaakin kansanedustajiin, ettei asia etenisi eduskunnassa. Kokoomuksen eduskuntaryhmässä tänään nauru maistui. Hallitusyhteistyötäkin ravistelut kiista järjestäytymättömien työnantajien oikeuksista päättyi porvarien voittoon. Ei tässä haeta makeita eikä muita voittoja. Tässä haetaan oikeudenmukaisuutta myös pienyrittäjille. Ja tähän saakka tilanne on ollut se, että työehtosopimuksissa on sovittu myös pienyrittäjille, siis järjestäytymättömille yrittäjille, velvollisuuksia, mutta he eivät ole saaneet edukseen näissä samoissa sopimuksissa olevia oikeuksia. SAK nosti päätöksen jälkeen kapinalipun salkoon. Sen mukaan päätöksessä näkyy Suomen yrittäjien toimitusjohtajan paikalta hallitukseen nousseen Jussi Järventauksen pukin sorkka. Järjestön mukaan kolmikantayhteistyön jatko on nyt kiikun kaakun. Samoilla linjoilla ovat myös STTK ja Akava. Mikko, olisi ollut sun palkinto? Noin päin. Sä olisit ollut Lontoon loma meni sivusuun. Sitten meni, joo. Okei, huulataan viikonloppua ja maanantaina sitten kokeillaan uudella onnella, eikö niin? Kuppikierros toisaalla. Ei muuta kuin oikein mukavaa viikonloppua teille kaikille ja nähdään taas. Hyvä, moi. Niin eihän se tee suurta mutkaa, jos sä veisit kuule tämän pilleripurkin Kaisalle sinne virastoon. No, eihän se tee. Hyvä. Kato, kun yksi tuttu eläinlääkäri antoi niitä ummetukseen. Tiesittekö, että Suomessa toimii yrityksiä, jotka testaavat aviopuolisoiden uskollisuutta ja hyvällä menestyksellä? Kuinka moni näistä testattavista aviomiehistä pystyy vastustamaan esimerkiksi sinua? Ei kuule kukaan. Etkä sinäkään pystyisi. Uskollisuus ja sen testaaminen rikosraportissa nyt perjantaina. Huomiseen tähtimalli Mister Skandinavia valitaan MTV3-kanavalla jo 7. kertaa. Suora TV-lähetys Helsingistä ravintolamaistelosta lauantaina 24. päivä lokakuuta kello 18. Niin, ja mukana kilpailijoita Suomen lisäksi Ruotsista, Norjasta, Tanskasta, Islannista sekä itsehallintoalueelta myös Ahvenanmaalta. Tämän suoran TV-lähetyksen juontavat Kati Jalojärvi ja Petri Lehti. Pysähdyt, kun pitäis päästä huoltoasemalle, kun tästä ramosta loppu taas mennessä. Ennäköinen auto. Kiitos. Jarruta, varo tuossa kurvassa. Mä ajellaan tässä nyt ihan kaikessa rauhassa. Tässä on hirveen hyvä penkit. Onko sulla poika kauan ollut kortti? Joo. No tässä se onkin, se bensa-asema. Kiitos kyydistä. Oli mukava jutella. Sanotaan nyt oikein käsipäivää. Minä olen Alatalon toinen. Kuka sinä olet? Mä olen Tommi Mäkinen. Tutun näköinen poika. Varmaan joku jääpalloilija.
kasseja. Paastaria. Limpparia. Kohtalaisen kokoinen väritelevisio. Ecornet Stressless. Siinä on uskomattoman mukava istua. Kahdessa mallissa on Safe-systeemi. Irroitettavat päälliset pesua ja tuuletusta varten. Plus-mekanismi säätää niskan ja ristiselän tuen automaattisesti. Stressless. Stemma liikkeistä kautta maan. Andiamosta. Tuhansien suomalaisten ongelmana on kova vatsa. Duvalak-jauhe on helppo ja luonnollinen tapa hoitaa ummetusta. Kätevä sekoittaa myös puuron, teen tai kahvin joukkoon. Sopii kaiken ikäisille. Duvalak ja kaikki sujuu helpommin. Nyt myös isompi 500 gramman pakkaus. Jos kunkku tulisi kylään, mitä tarjoaisit? Tätä Portin palvikinkkua. Eikö jotain erikoista? Portin palvi on erikoista. Ai niin, kuin se on Järvi-Suomesta. Siinä maistuu puhdas, terve luonto ja aito palvikin kuin aromi. Sulla on makuhermot kunnossa. Onneksi. Hyvä Järvi-Suomi. Stemmassa voit maksaa myös osissa. Aktiivirahalla. Stemma huonekaluliikkeet. Katseen vangitsevat torstain kevyt vanupuvut ovat saapuneet. Huippunaiselliset Alexia ja Astrid mallit vain 5,98. Ihastuttava Olivia syksyn sykähdyttävissä väreissä 9,98. Ja persoonallinen Kelly vain 6,98. Nyt jokaiseen päivään kuohkean lämmin torstai. Supercasport Laune, Kesport Previo, Lahti. Villit ja vapaat. Tarjoustalo, säästötalo Robin Hood, säästöpörssi. Nyt puuvilla poolot koko perheelle vain 39 markkaa. Eriväriset Venetsian kynttilät vain 6,90. Sekä Varta alkaaliparistot 19,90 paketti. Tarjoustalo, säästötalo Robin Hood, säästöpörssi.